Tervepä taas! Tänään olisi vuorossa Nuts Ylläspallas 100 kilometriä. Toinen polkujuoksu ja edellinen oli Karhunkierros 55 ja siitä jäi vähän niin kuin hampaankolla, että tänään pitää saada lisää. Keli on kohillaan, ehkä jopa liian kohillaan, että siellä näyttäisi olevan niin kuin helleasteita. Nyt kello näyttää olevan 8:30 illalla ja vielä ton verran, että olisi vielä lämpötila. Mukava matka tiedossa. Koitetaan laittaa tässä vähän niin kuin matkan varrelta taas niin jonkunnäköisiä kommentteja, että miten sillä on juoksu mennyt. Että pidetään peukkuja, lämpötila vähän jännittää. Majoituksena tänä vuonna toimii tämmönen itse rakennettu hotelli, joka on saanut vähän osumaa ja ei ole ihan niin kuin sen pitäisi ehkä olla, mutta itse kun rakentaa, niin annan hotellille tähtiä 5. Se on oikein mukava ja sisätilatkin näyttää oikein tilavilta, kun siellä yksin nukkuu. Tällaisella on oikeinkin pehmeä ja muhkea petiä. Siinä on suihkukamatkin valmiiksi oottelee, sitten kun tullaan. Ei muuta kuin kovaa juoksua ja menoksia. 2, 1, go! Ensimmäinen 10 takana. Aikaa on mennyt tuntia 10. En tiedä, onko taas lähtenyt vähän liian raju alku. Se on niin mukava lähteä lujaa. No, otetaan nyt vähän malttia ja mennä maltillisemmin, mutta tällä kerralla mä koitan kuvailla vähän enemmän tuota maisemaa enkä ittiä. Sitä on varmaan kivempi katsellakin kuin heiluvaa miestä. Otetaan 10 kilsan päästä taas uusi päivitys. Komentomaisemat. Nyt on juostu 19 kilsaa ja 600 metriä. Ensimmäiset ongelmat tuli 13 kilsan kohdilla. Meni toi sauvapussi rikki. Sauvat pitää kantaa kädessä ja sillä takana ja sillä seuraakin takana. Yhdessä taitetaan matkaa. 30 kilometriä takana. Ensimmäinen kaatuminen. Ei käynyt onneksi pahemmin mitään. Sitten huollossa meni vähän liian pitkää aikaa. Mä tuo suksi, eikö sauvapussi laittaa hakasella kiinni. Toivottavasti kestää. Maisema menee täällä maantien päällä. Ei kovin mukavaa, mutta joskus on tämmöistä tämäkin. Ja ensimmäistä kertaa vasta menneenä. Mointi on ihan hyvä, mutta semmonen pieni väsymys alkaa. Tuntuu niin, että minuutit on pikkusen niin hidastuneet elämässä. Nyt on just 41,5 kilometriä. Aikaa siihen on mennyt 5 tuntia 26 minuuttia. Pointti on ihan jees. Ja lassan nyt semmosia pieniä jotain särkyjä tuolla. Semmosia pieniä, mutta ei ongelmallisia. Muuten semmoista perusväsymystä. Minuutit pitenee entisestään pikkuhiljaa. Ja muutama pieni kompurointi siinä, mutta ei kaatumista. Ja se sauvapussi, minkä korjasin, niin eihän se pysynyt. Se oli vielä hakainen ollut. Olisi pitänyt laittaa 2 tai 3. Se ei. Tänään osti ja tänään hajosi. Aina ei saa sitä mitä haluaa. Tähän mennessä videon maisemat ei ole ollut kohdilla. Mutta nyt on kyllä tosi vörttiä.
Minäpäs näyttelen. Aurinko alkaa sieltä jo nousta. Ja se on kuuma. Se tuntuu jo kuumalta. Saa nähdä miten senkaan käy tässä päivällä. Siellä on sen näköistä. Seuraavia tulee. Ei mitään. Moro. Moi. Oi että. Ne oli minun kilparyhmä. Meni mun eilen nyt kun mä tässä kikkailen. Mäpä lähden perään. 60 kilometriä. Alkaa tulla mittari. Oli tuossa äsken pitempi tauko. Söin siinä puuroa ja korjailin taas sitä mun sauvapussia. Siinä meni 20 minuuttia. 20 pitkää minuuttia aikaa. Ei hyvä. Ja täytyy sanoa, että mentaalipuolen asiat ei ole kunnossa tällä reissulla. Oli varmaan liian äkäinen startti, että olisi aloittanut mieluummin maltilla. Alkaa tuntua vähän ärsyttävällä. Pitäisi alkaa nautiskelemaan. Ai että. Joo. Mutta kato. Eri mies juoksee. Se on käynyt vaatekaapilla. Vähän aurinkolippistä ja keltaista paitaa kuivempaa. Sitten ihmiset ei enää tunnista mua, niin saa mennä rauhassa ohi. Ei tiedä ennen kuka mä oon. Oi että. Joo, jos joku tuntee Legin edustajia, siellä se on nyt niiteillä kiinni siellä. Niin saa kyllä Legi laittaa mulle kyllä kivusta ja ärsystä ja kaikesta korvauksia tuosta pussista. On joutunut kyllä taistelemaan, mutta kuuluu lajiin. Silti on pärjännyt sen asian kanssa. Mutta on se vähän tuon murhetta. Mutta vähän. Mä sain tästäkin. Oi että. Toivottavasti virtaa tulisi lisää. Aurinko alkaa lämmittää entistä enemmän ja varmat alkaa pörrälleen korvassa. 70 kilometriä tulee juuri täyteen ja oota mä puhuta lipistä äkkiä vähän. Tule. Niin. Oi. Ui. Alkaa jutut loppua. Ei tiedä mitä sanoisi. 70 kilsaa mennyt ja 9 tuntia 38 minuuttia. Aurinko ottaa roolia. Parempaa roolia. Sanat on niin vähissä. Ei tiedä mitä kertoisi. Jos haluat kysyä jotakin, kysy kommenttikentästä. Mä voin kyllä vastata sitten pohtia, että mikä juttu tää oikein oli. Jos on kysyttävä. 65 kilsan kohdalla tuli yhtäkkiä semmonen hyvä virtapiikki. Oli niinku aivan, että volaa, hei. Tää on siistiä. Kulkee. Vähän niinku silleen niinku alussa se ois, mutta mä luulen, että tuossa tauolla niin mä otin puuroon, niin se auttoi ja täytyy kyllä sanoa, että tällä reissulla niin tähän mennessä paras juttu ollut niin se Coca-Colan maku, mikä oli sillä tauolla. Se oli kyllä niin hyvä. Mennyt 80 kilometriä vähän päällekin ja kohta tulee huolto taas. Nyt alkaa olla niskasen puolella vähän raskasta. Kävelin justiin tuosta tänne ylös ja oli ihan helppo homma.
Oi. Vielä yksi nousu. Sitten nousut tosiin. 91,6 kilsaa tultu. Ja tässä tuli tämmönen toinen juoksuryhmä sattumalta. En kyllä pääsi yhtään lujempaa. Takana on lisää. Ei vaan jaksa kertoa mitään. Tervetuloa Maalinmio! Ei tuntunut missään. Jos sain bussikyvyn, niin menisin heti uudestaan. Eikä oikeesti niin aivan hirveän rankka kyllä. Jämähti jalat tuossa lopussa ja mä joutuin kävelemään. Ei vaan, unohtu pysähtää aika. Niin. Ei vaan kerta kaikki, oli rankka. 55 kilometristä niin melkein täyttä tuskaa. Nyt on yö nukuttu ja pääkin pelaa vähän paremmin. Tämmöistä suorituksesta kannattaa yleensä tehdä jonkunlainen analyysi, että jos haluaa niin kehittyä. Ja käydään semmonen nyt nopea lyhyt tää juoksu, että miten se niin meni omasta mielestäni. Niin täytyy sanoa, että alku oli ehkä vähän liian nopea. Että kun oli niin kuuma keli, niin mä ajattelin, että mä juoksen sen alun nopeasti, kun se aurinko rupeaa paahtamaan, että sitten mä voisin mennä vähän hitaampaan, mutta se ei ollut hyvä. Olisi pitänyt niin lähteä rauhallisemmin ja mennä sillä alkuperäisellä vauhtisuunnitelmalla. Sitä muutosta ei olisi pitänyt tehdä. Se mitä pitäisi niin reenien osalta niin tehdä muuta, niin mäkitunkkausta olisi pitänyt tehdä huomattavasti paljon enemmän. Mä kerkesin sitä vähän tehdä, mutta ei aivan liian vähän. Mä tiesin ja olin lukenut, että sitä pitää tehdä aika paljon, mutta se jäi niin käytännössä tekemättä. Sitten hyvä bonus siihen lisäksi olisi oikeasti käydä vähän salilla siihen niin pumppaa rautaa tai tehdä siellä semmoisia harjoitteita, mitkä auttaa siihen hyvin. Näiden takia sitten siellä ihan lopussa, kun oltiin menty sinne niin laskettelurinteen päälle, niin sieltä se jyrkkä mäki alas, niin ei pystynyt mennä etuperin, että piti ihan kääntyä toisinpäin ja tulla takaperin ja vauhti ei ole mikään silloin kova. Et näitä reenejä kun olisi tehty, niin jalat olisi sitten kyllä varmaan kestänytkin se. Energioista. Matkan aikana mä söin 7 vauhtikarkkipatukkaa, 5 lakua, 2 pilttiä. Ja sitten huoltopisteiltä, niin mitä siellä oli tarjolla, niin pääasiassa aina otin vaan muutaman banaani ja pikkusen suklaata. Että energiat mä uskon, että mä oon niitä käyttänyt kyllä liian vähän. Että mä en niihin ole perehtynyt niin paljon kuin itse niin juoksemiseen ja siihen, niin energioissa ne on mulle vähän niin tuntemattomia. Ja otin sitten aina sitten mulla oli lötköt tuossa rintaamuksessa 0,5 litraa etutaskussa molemmissa ja selässä oli sitten litran pussi energiajuomaa, minne mä tein aina sekoitukset. Sillä oli elektrolyyttijauhoa ja sitten oli maksi urheilujuomaa, pistiin sinne sekkaan sitten, niin oli vähän semmonen tujumpi juoma. Ja sillä mä vettiin aina vähän suurin piirtein semmonen 30 kilsaa. Ja sitten aina tankkasin sen täyteen. Ja vettä join sitten ihan niin paljon, kun sitä teki mieli juua. Että siellä oli hyvin paikkoja, missä sai lisää. Sitten hidastavia tekijöitä siinä oli, että kun se sauvapussi meni tosiaan siinä alussa heti rikki. Ja se roikkui siinä perässä ja piti niitä sauvoja kantaa. Se vähän rasittaa käsiäkin, kun pitemmän aikaa kantaa sauvoja. Makuasia varmaan, mutta sitten kun mä rupesin sitä korjailemaan, mä kerran sen korjasin hakaneulalla ja sitten se kohta meni rikki uudestaan ja
sitten oli puolen välin huoltopiste, niin siellä mä sain enemmän hakaneulaa ja sitten mä sain sen pysymään kiinni loppuun asti. Se hiasti niin sitä hommaa. Ja sitten mulla oli nappi toisessa korvassa, niin ihan sillä lopussa, niin se sitten tippui korvasta ja mä yritin ottaa sen kiinni ja mä sitten en nähnyt sitä siinä maassa ja sitten yritin ruveta etsiä sitä tielaijalta. Siellä tuli sitten joku perhe ja mä lupasin niillekin, tai mä ensin etsin sitä itse jonkun aikaa sinne ja mä en vaan löytänyt sitä mistään. Mä sitten sille perheen lapselle lupasin, että jos joku löytää sen, niin saa 20 ja jätin puhelinnumeroa, että mun pitää jatkaa kisaa. Niin se meni aikaa hukkaan noissa molemmissa säädöissä, niin yhteensä varmaan joku vartti 20 minuuttia. Sitten silloin tällöin mä aina polttelen sitä tupakkia, mitä kenenkään ei kannattaisi tehdä. Ja nyt lopetin sen tuossa viikkoa ennen kuin tässä kesälomilla sitä on tullut harrasteltua. Niin huomasin varsinkin tuossa juoksun jälkeen, niin mulla niin yskitti aivan hulluna. Mä ei pystynyt edes yskimään, kun oli paikat niin jumissa. Sitä ei kannata tehdä. Mutta kaiken kaikkiaan tapahtuma on erittäin hieno. Henkilökunta erittäin mahtavaa. Siis kiitos teille kaikille. Siellä oli hyviä tapaamisia ja hyviä apuja sai. Että näistä on opittu taas jotain lisää ja aikaa meni 15 tuntia ja 44 minuuttia. Niin se on kyllä silleen niin tyytyväinen suoritukseen, mutta sitten näillä pienillä muutoksilla vielä tässä, mitä kävin läpi ja näillä opeilla, niin sitä saa parannettua aika hienosti. Että oliko osallistujia, oliko niitä 318 vai mitä olikaan, ja siitä keskeytti ainakin varmaan 100 ja mun sijoitus oli 20. Lopussa siinä meni aika paljon niitä tyyppejä vielä ohi, että sijoituskin olisi ollut huomattavasti parempi, kun olisi energiat ja reenit ollut kunnossa. Kiitos kun jaksoit seurata tänne asti, että toivottavasti sulla oli mukavampaa kuin mulla.